Tässähän me ollaan Oulun keskustassa ja tää on kaiken keskipiste. Saariston kadun ja Ison kadun risteyksessä. Silloin kun täällä oltiin kristalliyönä, niin oltiin tässä Anttilan nurkalla ja 90-luvun alussa täällä ei ollut niin kuin mitään paikkaa, mihin nuoriso olisi voinut kokoontua, vaan täällä oli pelkästään kadut ja tämä Anttilan kortteli oli semmoinen, että Autosaari oli muistaakseni tämä nimi, että ei ollut autohallia tuolla takana vielä. Porukka kiersi tätä korttelia ympäri tässä. Oli ilma tai keli mikä tahansa, kierrettiin. Sitten aina kierrettiin uudestaan, tuli samat tyypit vastaan. Siinä ehkä vähän katseltiin jotain likkoja, että lähtisikö noiden kanssa vähän juttelemaan tai muuta. Mutta se oli semmoista, että tässä ei niinku mitään oikeastaan muuta paikkaa ollut. Sitten kaikki tiesi, että tänne tullaan. Ja tuossa ikkunalaudalla sitten istuskeltiin ja otettiin vähän olutta ja muuta semmoista, mitä nyt yleensä nuorilla on tapana tehdä, niin tekemistä ei kauheasti ollut, että se oli kaikki niin kuin tässä ja sinänsä se oli ihan normaali, että tästä se niin kuin sitten lähti liikkeelle ja tämän tyyppisessä ympäristössä kun oltiin, niin varmaan se oli seurausta vähän siitäkin, että tekemisen puute oli niin kova, niin piti vähän actionia saada siihen kiltaan silloin. Se oli vissiin koulujen alkamis viikonloppu. Tai seuraavana maanantaina alkoi koulut ja elokuussa. Tässähän se oli, että en muista oliko Ramppa vai Samppa vai kuka oli, mutta tuossa sitä ensimmäinen ikkuna kun meni, niin siitä sitten tämä niin sanottu kristalliyö lähti liikkeelle, eli kaikki ikkunat hajotettiin siis vuonna 90. Se oli aika mieleenpainuva ilta. Se oli muistaakseni yksi pleksilasi aluksi ja sitä niin kuin potkittiin, että se oli siinä ensin, mutta toinen toi lasi joka oli, niin sitten se meni kuitenkin jollakin karatepotkulla siitä sisään ja sitten huomattiin, että se on mahdollista hajottaa ja sitten jätkät siinä täynnä mieshormonia ja nuoruuden voimissaan, niin lähti sitten kisailemaan, että kuka saa sen seuraavan lasin siitä sisälle. Ja se oli semmoinen niin kuin kilpailutilanne tai semmoinen niin kuin haluttiin näyttää vähän kaverille. Ja täysin idioottia toimintaa näin niin kuin ajatellen, mutta ihan siitä se lähti, että tuossa ensimmäinen lasi meni, toinen lasi ja kolmas lasi. Että siitä se sitten lähti menemään ja se oli sitten niin kuin poliisit tuli paikalle ja niillä oli koirat ja muuta, että siinä oli semmoinen, että varmaan kymmeniä poliisia oli siinä vaiheessa sitten jo täällä, mutta sittenhän se ilta jatkui siitä vielä. Yksi pidätystilaisuus, tilanne oli semmoinen, että kaveri oli kuulemma syytön ja sitten siinä oli vähän semmoista ylimielistä ja tämmöistä näin, että poliisit ei ehkä ymmärtänyt sitä, että tämä niin kuin joukko on yhtenäinen. Ja siinä oli niin kuin semmoinen fiilis, että nyt otetaan valta omiin käsiin ja käydään hakemassa se kaveri pois sieltä ja se haettiin pois. Ja sitten tosiaan tämä poliisiautokin kaadettiin siinä. Niin kyllähän se semmoinen oli, että ei meille voi kukaan yhtään mitään, että me ollaan niin kuin, meillä on valta nyt ja kyllä se semmoista anarkiaa. Mellakointi se, missä poliisiautoakin kaadettiin ja heiteltiin tiiliskivellä poliisia päähän, niin se oli tuolla sitten, missä on tuo Andiamon kenkäliike nykyään, eli tuonne galleriaan päin. Siellä se jatkui sitten. Ja oikeastaan siinä varmaan kaikista niin kuin eniten oli sitten ihmisiä, tästä ei bussit päässyt ajamaan läpi ja muuta. Et se oli lehtien mukaan, mitä 1500 henkilöä oli täällä kadulla, mitä tuossa niin kuin jälkikäteen sitä ollaan luettu, niin siinä tapahtui kaikenlaista. Se oli semmoinen joukkohysteria. Pahinta lama-aikaa kuitenkin 90-luvun alku, 90 oli vissi vuosi, niin ehkä siinä saattoi jotain semmoistakin olla. Ja tosiaan nykyään tietysti paljon enemmänkin täällä kaupungilla harrastusmahdollisuuksia ja muuta, että ei tässä nyt sillä lailla enää niin kuin ihan samanlaista meininkiä ole, mutta aika. Varmaan oli jotain semmoista. Joo, ne oli vähän sillä tavalla, että nuoriso otti vallan, mutta kai se siinä jossain vaiheessa iltaa sitten kuitenkin tyhjeni ja ei jaksanut varmaan porukat bailata sitten ihan aamukuuteen asti. Mutta
Mutta tota, joo, siinä oli tuota, seuraavana viikonloppuna oli sitten vähän tiukempaa kuria ja tota, jengiä joutui paljon putkaan ja tota, täällä oli silloin niin joka kadun kulmalla oli poliisit paikalla ja kaikki. Siis hieno hommahan se oli, että päästiin telkkariin ja kuulemma USA:lta myöten, että tota, sehän oli ihan uutisoitu monessa paikassa, että nuoriso otti vallan ja sehän oli semmoista parasta anarkiaa, mitä sen ikäiset nuoret niin oikeastaan kaivas, että tota, eihän siinä mitään. Aika hurjaltahan se niin jälkikäteen kuulostaa, mutta monesta mellakoitsijasta tullut ihan normaali ihmisiä jälkikäteen, mutta silloin oli, nuorissa oli vähän sitä hulluutta.